No moikka, moi taas. Taas pitkästä aikaan. Nyt mä en oo kerennyt tekee videoita just ton autokoulun ja muiden menujen takia. Nyt mä sit vihdoinkin kerkeen tai on aikaa tehdä video, ja tällä kertaa se on aiheesta niinku tubessa ärsyttävät asiat, ärsykkeet ja niinku tämmöset. Ja mulla ei tällä hetkellä oo ku pari asiaa, juttua, mitkä ärsyttää mua. Et mulla on joskus ollut enemmän, mut ei tällä hetkellä. Ja tällä hetkellä se, mikä eniten niinku ärsyttää. Eli ykkösenä on se, kun tubettajat niinku laittaa yleensä ja suurin osa laittaakin, niinku laittaa, siis sanoo lopussa just, että muistakaa tykätä ja tilatkaa ja niinku tämmöttiä. Niin eikö se ole niinku ihan selvää, että jos ihminen tykkää siitä jostain videosta, aiheesta, mistä sä teet, että se tykkää. Sit jos ei tykkää, niin sit ei tykkää. Et miksi sitä pitää niinku tyrkyttää, et jo muista tykätä. Enhän mä nyt tykkää, jos niinku in tykkää. Et niinku mä en semmottia niinku ite just siksi laita, siis sano, että joo, muistakaa tykätä, muistakaa tilata, koska mulle on niinku aivan sama, että tykätäänkö tästä tai näistä, eikö tykätä, tai siis laitetaanko niinku peukkuu alas. Et mä teen näitä videoita siksi, että mä itse tykkään tehdä näitä videoita, en siksi, että tai en sen takia, että niinku muiden olisi pakko tykätä, koska mä en oleta, että kaikki tykkää, niin ei pitäisi niinku muidenkaan olla semmoinen, että no niin, nyt sä siellä, kuka katsot tämän videon, nyt sun pitää tykätä tai muista tykätä. Häh? Totta kai ihmiset tykkää, jos niinku tykkää. Tai sitten on niinku semmosiakin, että jos tykkää videosta, niin ei vaan silti niinku laita sitä, että peukkua ylös. Et sit vaan pitää mielessä, että joo, no mä nyt tykkäsin tosta. Et mun mielestä se on semmoista niinku huomion keräämistä tai semmoista. Ja niin. Toisena asiana, mikä on nyt vähän aikaa sitten tullut, mikä niinku on muuttunut tubessa, mikä ärsyttää, niin on ulkoasu tai se toi YouTuben niinku sivu on muuttunut, ja mun mielestä se on niinku paljon vaikeampia tämmöitä. Nyt kun mä huomasin ton, kun tuli toi muutos, niin mä olin vaan semmoinen, että mistä mä pääsen mun omalle kanavalle, kun yleensä tuolla niinku siinä ylällä, onko se nyt vasemmassa yläkulmassa, on niinku kolme semmoista nuolta, mistä näkee just niinku omat tilaukset ja kaikkea. Etusivu, oma kanava ja tämmöttiä.
Niin mä vaan olin semmoinen, että mä painoin sit, sit mä olin, että mistä mä pääsen niinku omalle kanavalle, että pitää sit niinku ite etsiä niinku vaikka etusivulta tai sit vaan niinku omalla nimellä, niinku että joo, nyt mä pääsen niinku katsomaan mun omaa kanavaa ja tämmöttiin, niin. Haluaisin, että toi YouTuben ulkoasu niin menisi siihen normaaliksi. Sama sit mä huomasin siitä sen muutoksen, että se YouTube-teksti tai se on niin paljon paksumpi ja niin isompi. Mitä vikaa tuossa tubessa oli, että sitä piti alkaa muuttamaan. Mä en niinku ymmärrä, että miksi ne meni muuttamaan sitä. Kun mun mielestä siinä ei ollut siinä alkuperäisessäkään mitään niinku vikaa tai huonoa. Et kaikki oli niinku suht helppoa ja ja näin. Mut ehkä toi niinku näistä kahdesta nyt, niin toi suurin ärsyke, joo, on se, että ihmiset niinku ruikuttaa tykkäämisiä ja tilaamisia ja juuri siksi mä en itse niinku sanokaan, että hei, muista tykätä, muista tilata, muista jakaa, koska mä niinku just itse jaan, missä jaan. Ja näin. Mutta ensi videosta mä tiedän ainakin sen, että ei tuu ensi viikonloppuna, koska mä menen mun isän luokse ja siinä se viikonloppu sit meneekin. Et mä toivon, että mä kerkeen sit seuraavalla viikolla. Koska sit seuraava viikonloppu, eli 2 viikon päästä, on täällä Tammisaares markkinat. Mä voisin tosin sieltä kuvata jotain matskuu. Sitten se 2 viikon päästä mä käyn tai koitan saada ajan kampaajalle. Et siinä sit varmaan hiuksetkin on vähän mennyt paremmaksi, parempaan kuntoon. Et niin, seuraava video ehkä sit 2 viikon sisällä. Ja mä en vielä voi luvata, mutta ehkä jopa sit seuraavalla videolla on hiusten väri muuttunut ehkä, jos mä sit ite värjään. Tai pitää kysyä tuolta kampaajalta, että värjääkö siellä sit niinku noita shokkiväreillä. Shokkivärejä, että käyttääkö ne niinku semmosia vai onko se sit vaan niinku kestoväri, koska mä itse en haluis kestoväriä, koska siin kestää niin kauan, että se lähtee niinku kokonaan niinku ihan latvoja myöten pois. Et siinä menee varmaan sen vuoden. Ehkä jopa enemmän, koska nyt mä en oo moneen vuoteen värjännyt ja mulla on ollut jonkun aikaa niinku nää latvotkin niinku omanväriset. Mutta me nähdään siis seuraavalla videolla sit jollain aiheella, elikkä siihen asti, moikkaa!